Talvisää, raikasilma, kunnon kinos, jossa tarpoa. Ja kivan kirpakka keli. Voi suunnistaja, mua paleltaa. Selvä se. Sinä istut lumessa. Ylös siitä. Sinullahan on sukset. Niillä saat itsesi lämpimäksi. Liikettä niveliin ja pane hantöpinäksi. Hei hei. Kylmää. Miten sukset lämmittävät mukaan? Mikä pyry ja kaos. Tiet ovat ihan tukossa. Kauheaa. Voi herra poliisi, mitä sä hommaat? Luon lunta tietysti. Tie on saatava auki. Tässä hommassa ei tule vilu puseroon. Hei, mitäs pelleilyä tämä nyt oikein on? Minäkään en halua vilua puseroon. Luon lunta. Mutta kaikkea sitä kuuleekin. Ei suksilla luoda lunta, vaan niillä hiihdetään. Ala Hanssi vakoida. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kokeillaan. Hei, kuule, Lasse. Mitä sä teet? Mä hiihdän lumessa. Näillä suksilla. Mahallasiko? Mitä sinä hassuttelet? Eihän sitä noin tehdä. Siinä pitää olla pystyssä ja sitten liuutaan. Näin katsos. Pitää yrittää liukua. Liukuen. Korentokeiju käski nousta pystyyn. Kylmäkään ei hellittänyt. Näitä pitää siis liuuttaa jaloilla. Tämä meni ihan pipariksi. Hei, hetkonen. Suksihan luistaa. Minä hiihdän suksilla. Nyt pitäisi vain liukua. Matkaan siitä. Liukukaa! Terve, Nasse. Ai, moi vaakani. Hienot sukset. Niin ovat, mutta nämä pakittavat. Lykissauvoilla. Pääset eteenpäin. Ai sauvoilla. Yksi kummankin käteen. Näinkö? Sitten työtele niitä maahan. Selvä. Ylös vaan, Nassukka, uusi yritys. Hei ja lykkyä. Pystyyn! Asioita oppii, kun harjoittelee ahkerasti, mutta hiihtäminen kysyy voimia. Olen ihan naatti. Sinä et ainakaan palele. Niin kuin mä. Oikein lepas, Nasse. Eikö ollut kivaa? No joo, huippukivaa, mutta nyt alkaa palella. Missä voisimme lämpitellä? Olen ihan kopulassa. Nyt keksin. Teltta. Näppähän juttu. Enemmälle vain. Mainio teltan pystynyt. Ehkä vähän pienen tosin. Ai, mun käpälä. Voi anteeksi. Ei mitään. Kivan lämmintä ja mukavaa.